Hei tulevat kollegat, tule mukani matkalle Miksi olen täydellinen valinta Emirates-gruppille. Olen Mao Mohammed, 27-vuotias ja asun Helsingissä. Taustani liiketalouden opiskelija myynti- ja asiakaspalvelukokemuksella ja tällä hetkellä opiskelen matkailualaa Haaga-Helia ammattikorkeakoulussa. Osaan puhua suomia, arabia, englantia ja kurdia. Puhuvan toi dynaamisen ja monikulttuurisen näkökulman mukana. Olen innoissani liittymään Emirates-gruppiin, missä voin hyödyntää taitoni ja osaamistani. Kunnianhimoni ja sopeutumiskykykseni tekevät minusta täydellinen valinta neuvonta- ja neuvontatyöhön, missä voin edistää tiimin kasvua ja menestystä. Kiitos, että harkitsit minua tähän mahdollisuuteen. Olen innokas tuomaan taitoni ja intohimoni tekemään positiivisen vaikutuksen Emirates Groupille. شكرا كثير لكم وانا سعيد كثير اني